kausi oli pisteiden valossa Kiiskisen paras. Kasvoihin tulleesta kiekosta huolimatta Niirala Maltsev nakutti taululle 43 tehopinnaa. Moni joukko oli varmasti kiinnostunut kierrosta savolaisesta, mutta laituri näki parhaaksi jäädä tuttuun ja turvalliseen Kuopioon. No joo, sitä en tiedä sitä tilannetta, että mitä olisi sitten ollut, jos ei olisi jäänyt, mutta kyllä mulla päällimmäisenä olisi mielestä, että tänne Suomeen jos haluaa jäädä, niin Kuopioon jäädä. Ja kyllä se mulla ainakin oli hyvä tilanne, että täältä vielä ottivat tänne, että täällä on kuitenkin kiva ollut pelata ja reeneihin on aina kiva tulla, niin kyllä silloin tänne mielellään jää. Reeneihin on vieläkin mukava tulla.